Jani päälle. Ota tilan pois. Hyvä. Heti lisää. Hyvä. Arto. Hyvä. Mennään. Arto. Pakko aika. Minä on Arto. Minä on. Minä painaa. Ole lämpimä niin peiliä. Arto. Ole lämpimä niin peiliä. Jame. Eikä. Tarvitko aikaa? Ei laita kuukunta. Mitä se pahaa? Okei. Kaikki maaseen. Hyve! Kaksi niin aikaa. Hyvä. Ole päällä. Päällä vaan, Jani. Päällä vaan. Jatko. Mennä vaan. Hyvä. Hiukan, jos ei ole työntää, ei ainakaan pää. Kyllä vaaralle puhutaan. Jos ei käyttää kolmiin. Aika maaseen. Hive! Minuutti 2 jäljellä. Hyvä. Hyvä. Mennä vaan. Aina vaan, Jani. Töitä vaan. Loppu käymään nyt, Jani. Töitä. Se on kummankin näyttää joku työntää. Pitäkää se vastustaja ei tarvitse ylämaata. Ei työntää. Kaikki matsee, matsia asennan. Shime! No niin, Jani. Löytä pois. Löytä pois. Hyvä. Siitä vaan. Alkaa. Aina vaan, Jani. Löytä pois. Niin, hae nyt sitä paikkaa, niin nyt! Sinne vaan! Älä jätä kesken, kun sulla on pohja päällä. Tuu kilvaan! No, hyvä! Anna mennä vaan! Aloitetaan! Sieltä! Reilu niin paikalla, nyt pyydetään ne! Sieltä vaan! Aina vaan, Jani! Joo, ne pakkoja! No niin, kunnolle! Alkaa! Mennä vaan! Töitä! Sulla on vahva lyönti. No niin, hyvä. Lähde komiikkeelle kausia. Töitä. Älä päälle. No niin, älä anna tilaa. Töitä. No niin. Ei ole kovaa. Valmiin. Matsia, nopea. Shime! Se on jäljellä. Loppu asti. Kyllä. Hyvä. Aina. 3 jäljellä. Aina. Loppu asti. Kohta loppuu. Nyt jäljellä. Arvi vielä jatkaa. Täällä vaan. Sieltä.
Selvä. No niin, Jani Köikä, älä tähtästä Jouni alkaa. Aivan. Okei. Kaksi voittajaa on täällä. Muistakaa, että tiukkarisäännöissä niin kaikkein tärkeintä on ensin tyrmäys, sitten voimakkaat tekniikat, jotka satuttaa vastustajaa. Nyt molemmat niin hyvin urhoolliset maksatit ja hyvä tiukkariasenteet, mutta ei ihan riittänyt paukuttorjunta, vaan ajavat on vähän riittänyt. Okei, Shushin on